Ali'ye da hepsini ayrı ayrı atayım mı? Tamam. Altına da yazarım. Şu bayram açlığı Olen täällä Istanbulin lentokentällä ja tää on outoa olla yksin, vähän jännittää ja kävin just tässä hakemassa erittäin ylihinnoiteltua kentältä ostamassa tämmöisen. 25 € tämmöistä. Todellista. Hyvä, kun mulla on siis ollut pikkasen flunssaa, niin tässä kun yskii, niin kaikki lähtee mun ympärille. Tässä ei ole yhtään ketään. Ja vähän kyllä ärsyttää kohta on tulossa nimittäin niin pitkä matkustus. Joo, tällä kun on soolomatkalla, niin on tää niinku samaan aikaan siistiä tehdä niinku ihan mitä itse haluaa. Ei tarvi niinku toisia kuunnella. Mut sitten samaan aikaan, niin tää ihan pelottavaa samaan aikaan. Joo. Joo, ihan innolla ootan, mutta jännittää myös aika paljon. Toivottavasti kaikki menee hyvin. Tällä hetkellä se on vaan päässä koko ajan. Areksen toivottavasti. Se on Sydneyin saavuttu ja tässä nyt rinkka selässä ollaan menossa suoraan junaa kohti, mikä menee keskustaan. Ja lentokoneessa tuli nukuttua yllättävän hyvin, eli 4 tuntia 24 tunnin lennolla. Se on ihan paljon jo, mutta nyt Airbnbille ensimmäiset 4 yötä, eli ekan nyt nukkumaan. No niin, huomenta. Täältä kun herää täältä huoneesta, niin täällä on tämmönen koppi mulla saman tien, missä mä nukun. Tässä nyt on sänky tässä ja tuolla tommonen propelli, mutta joo, lähdetään tästä room tourin pariin. Eli tästä avataan tämä tälleen siististi. Mistä tästä? No niin, otetaan eteistä. Tässä on nyt ovi. Tää on mökin vessa, tää on siis aika pieni oikeesti. Sitten mennään tänne huoneen pariin, niin tää on siis tosi pieni kämppä, tänne mahtuisi 2 tyyppiä silti. Tässä on toi sohva, kaikki mun kamat. Tuolla heräsin, ja tässä on keittiö. Näytän nyt vaan kaikki mun eväät, mitä voi löytyy jääkaapista. Sieltä löytyy vettä, mitä tuonne, oranimehua, kananmunia, tomaatia ja jogurttia. Täällä on nyt kävelemässä Surrey Hillsistä tonne katsomaan niin näitä päänähtävyyksiä, niitä oopperataloja ja tämmösiä. Ja pakko kyllä sanoa, että täällä on aika lämmin. Ja sovellu aika hyvin tänne paikallista sekaan, kun mulla on just tämmönen surfitukka tää varten kasvatettu. Niin eilen siis, en mä tiedä, tiesin, että nää on tosi sosiaalista ja mukavaa porukkaa nämä australialaiset, mutta mä en kerennyt edes eilen majoitukselle asti, niin mua kysyttiin jo kaljalle. Jotain 3 mun ikäistä poikaa tuli kysymään, että näytät olevan backpacker, että lähdetkö kaljalle kertomaan tarinaasi. Olen just kävelemässä tässä tämmössä kuin Hyde Park, niin vieläkin tonne oopperataloon katselemaan. Ja tää on vähän tämmönen New York Vibes Central Parkki. Ja sitten tän nimi on kuitenkin Lontoon Hyde Parkki. Tää on ihan kiva. Se mikä mun piti tässä sanoa, niin oli se, että viikon sisään mitä kaikkea mä oon kerennyt tekemään. Nimittäin viikon sisään, tasan viikko sitten mä olin Roomassa. Sitten mä oon kerennyt myös tässä viikossa matkustaa. No ensinnäkin mä oon käynyt kirjoittamassa englannin, tai korottamassa englantia, pitkää englantia. Mutta sit mä oon myös matkustanut Istanbuliin, Istanbulista Kuala Lumpuriin ja Kuala Lumpurista Sydneyhin. Täällä mä oon nyt ensimmäistä päivää, vaikka on jo reissun 3. päivä. Onpas kyllä viihtyisä. Tuollakin on ihmisiä tuolla. Chillaa.
ollaan kaikki tommosia. Mikäköhän tuon elukka oikein kuuluu? Onpas siinä isoja. Wow. Täällä tosiaan on tommonen hauska ääni näissä suojateissä. No niin, se alkaa olla. Ei ole vielä tää päivä ohi, mutta se on mikäs tää nyt on? 3. päivä täällä. Mä kävin tänään vähän tuolla Manly Beachillä. En nyt ihan kauheasti sitä jaksanut mitään kuvailla, mutta aion opetella surffaamaan. En vielä tiedä, että missä ja miten, mutta tänään opettelin bodysurffaamaan, nimittäin se ei vaikeeta ole, mutta se vaatii sen oikean aallon aina. Joo, täällä kun on yksin, niin on vähän vaikea aina sitä aurinkorasvaa laittaa. Tosta on vähän palannut. Niin, siis mulla asuu mun sukulainen siis asuu täällä, semmonen kuin Olli. Niin soittelin hänen kanssa eilen ja vähän kyselin, että jos se haluaisi lähteä mun kanssa käymään Blue Mountain siellä päiväreissulla. Kun se on vähän, mä oikein tiedä, että voiko sinne mennä ihan niinku yksin, koska siellä saattaa tulla niitä snakkeja ja spidereita sun muita. Niin mä en ehkä halua yksin olla siellä sitten. Vähän jännittävää, mutta se on jälleen uusi päivä ja tänään lähdetään Blue Mountainille sukulaisen kanssa ja se on jälleen Rinkkaselässä. Rankka päivä ollut ja sitten pitäisi mennä, on hostelille just sisäänkirjautunut ja mä etin ruokaa eteen, kun ihan hirveä nälkää. Mulla oli ajatuksena, että mä teen tortilloja tänään, mutta vittu täällä ei ole tortilloja. Satana kaupassa, perkele. Tuli tänne Bondi Beachille katselemaan auringon nousua. Siellä se nyt näkyy ja aika hienoa. Tää on siis ranta aivan täynnä. En tiedä, onko missään ennen nähnyt, että on nää aikaisin aamusta jengiä. Aivan täynnä. Ja tuolla on siis... tuolla näkyy vähän tommonen keltainen lippu. Tuolla näkyy toi toinen. Niitten välissä pitää uida. Täällä muualla uinti on kiellettyä merivirtojen takia, koska ne on niin voimakkaita. Niin kuin tuolla menee. Ja sitten tuolla taitaa olla toinen uinepaikka niin kuin tuolla, mutta
surffaamaan tonne pääsis, mutta sekin on vähän semmoselle ammattilaisille enemmän, että ei vähän se vielä tänään surffaamaan Lehmuolle rannalla. Täällä on nyt ollut 2 päivää vähän huono sää. Eilen satoi vettä ja oli koko päivän pilvistä ja oli 14 astetta lämmintä. Eihän siinä pysty mitään tekemään. Tänään täällä on aurinkoinen päivä, mutta tuulee siis ihan sairaasti. Eilen kävin illasta semmoisen kuin Phil, saksalainen Phil. Olin suihkussa kuuntelemassa musiikkia. Mä yleensä, varsinkin saunassa, mutta suihkussa kuuntelin musiikkia. Ja satuin vaan kysymään sit siltä, että tykkäsitkö musiikista mitä kuuntelin, kun se oli siellä siis samaan aikaan. Niin sitten soitin sille vähän aikaa siinä. Me jäätiin juttelemaan siihen ja sitten me lähdettiin käymään yhdellä drinkeillä tuossa vieressä baarissa. Ja sit siinä on joku 5 norjalaista poikaa. Ja me niitten kanssa sitten päästiin ihan kunnolla juttelemaan jopa ruotsia. Sovittiin, että tänään mentäis lentopalloa pelaamaan. Ja ehkä surffaamaan, mutta surffaamaan ei kyllä pääse. Ei surffaamaan, mutta siis lentopalloa jos tässä tuulessa pystyy. Siis kirjaimellisesti just äsken kun mä lopetin kuvaamisen, niin tossa tuli tommonen, tiedätkö, on niinku Red Bull-autoja samalla lailla. Nyt siinä on joku tämmönen auto ja se tuli... Antoi mulle 2 tommosta ja sanoi, että vie leidillekin. No, mä sanoin, että joo. Pizzalle syömään pizzana. Lähdin siis justiin tuolta Bondilta. Lähden tänään Byron Bayhin. Ja on varmaan siis parhainta pizzaa mitä olen syönyt hetkeen. Vaikka kävin Italiassakin. On hyvää. Tutustuin täällä siis 5 semmoseen norjalaiseen ja 1 saksalaiseen Viliin. Niin kävin niitten kanssa tänään pelaamassa biitsiä. Oli hauskaa. Mutta kävi ilmi, että yksi niistä norjalaisista, kun oli siis aika rikkaita ne kaikki, niin kävi ilmi, että yksi niistä on joku elokuvatähti. Tänään tosiaan täällä vähän tämmönen sateinen päivä. Tulin nyt tähän kämpille. Oikein tiedä, mitä sitä tekisi tänään. On vähän flunssassa. Nappasin jostain tämmösen. Ehkä vähän saattaa nähdäkin. Ja olin suunnitellut, että olisi tämän päivän ihan vaan pelkästään tuolla rannalla. Vähän ehkä kävis surffailemassa ja sitten oon kuunnellutkin kirjaa, mutta kuuntelis sitä ja vähän vois vaikka tämmönen kämppä on mulla täällä. Tossa on mun paikka, missä toi pyyhä. Mä laitan vähän suojaa. On tämmöstä terassia. Ei mikään ihmeellinen, mutta... Kattokaas tätä. Tässä menee tämmöset. Ja sit se lähtee tonne. Ja tuolla näkyy se alue, minne pitää mennä. Näissä maisemissa on siellä oikeasti.
lähdin kävelemään majakalle. Kello on jotain 5. Täällä on vähän pimeää. Tässä on nyt hyvä vähän kertoa, mutta joo, mä oon nyt täällä viimeistä kokonaista päivää täällä Vairopeessa. Taas ottamassa aurinkoa ja aurinkohan ei edes näy, mutta UV on silti 8. On aikamoinen. Joo, tänään ajattelin mennä tässä vähän surffaamaan, se on jo 5. päivä putkeen. Mä oon ihan paska siinä välissä, mutta ei sille maha mitään. Ja sitä treenataan. Sitten tänään pitäisi päästä pyykkiä. Menin katsomaan tänne pesulaan, että menisin laittaa vaatteet sinne, mutta se maksaa kolikoita. Mä en ole nostanut yhtään käteistä tänne. Kävin sitten kaikista kahviloista kysymässä, jos mä voisin maksaa kortilla sillä, että maksaisi vähän ekstraa, että ne antaa sitten kolikkoina. Mä ei onnistu missään. Sitten mä oon kiertänyt tää Kosaken kylää läpi. Täällä sitä taas kävellään yksin pimeässä. Kävin tossa äsken koitin mennä pianobaariin parin hepun kanssa. Ne on sen verran outoja ihmisiä, niin mä en jaksanut niitä. Ja sit mä menin itsestään, menin sinne pianobaariin. Siinä oli 3 tunnin jono, että sinne pääsee niinku sinne varsinaiseen pianobaariin, mikä on siis todella suosittu täällä. Niin menin vaan siihen niinku ulkopuolelle katsoa. Sitä ihan hyvin näki. Tuossa pari klippiä vaan laittaa vaikka siihen. Nyt mä lähdin kävelemään, kun ei tätä enää bussit kulje 2 kilometrin päässä. Tää mun kämppä. Tosi monen kanssa on vaihtanut kyllä Instaa täällä. Mulla on saanut monta seuraajaa ja seuraa montaa tyyppiä. Mielenkiintoista katsella niitä videoita ja tämmöstä. Se on ihan hiton random paikka tää Gold Coast. Katsotaan. Äijä on kyllä jee. Nyt tällä ensimmäistä päivää Gold Coastilla. Tänne niinku on tungettu kaikki. Mutta yksi mistä mä tykkään täällä on tosi paljon on se, että täällä kaikki ilmasta. Kaikki ruoka on ilmasta. Täällä on eilen sai illallisen hostellilla niinku riisiä ja kanaa kastiketta ja hyvää semmoista pataa, niin ihan sairaan hyvää ja se oli ilmasta ja sai niinku oikeesti vatsan täyteen sille. Nyt tuli katselemaan tänne auringon nousua, nyt se on jo noussut, mutta sitten tässä oli vaan tämmönen joku hyväntekeväisyysjuttu, niin siinä sai ilmasta kahvia ja suklaata. Ja kohta ne jakaa siellä vielä ilmasta aamupalaa jotain munakasta ja tämmöstä, niin jäin tähän nyt oottelemaan ikään kohta syömässä munakasta. Ja tosiaan sitten sen jälkeen sitten näin hostellille ilmaiselle aamupalalle. Siellä ne tekee vielä kai jotain lettuja ja se on vissiin aika hyvää se aamupala. Sitä on tosi paljon kehuttu. Ja illasta sitten taas ilmanen illallinen. Ja huomenna sitten taas uudestaan ilmanen aamupala. Ja sitten mä lähdenkin jo Brisbaneen. Se on myös ilmanen aamupala, mutta tämmösen sai sitten ilmaiseksi. Sekä kahvia ja suklaata. Ja oho, parsee tuli.
tossa kirjaimellisesti 5 sekuntia tässä on tommonen. Ton verran havainnollistetaan. Tän olisi voinut jättää ostamatta, mutta pääsiä. Kävelen. Aha. Siinä siis, en tiedä kerkesittekö nähdä, mutta tossa siis meni mies pyörällä. Siellä oli semmoset vaunut, mihin laitetaan yleensä niinku lapsia, niinku ihan pieniä lapsia. Se oli 2 semmoista pikkuista koiraa. Tää on siis ihan Miamin näköinen tää alue. Tää jotenkin ihan tulee mieleen siis niinku Florida, Miami. Jotenkin ihan sama vipa. Täällä on Miami Beach oli tossa äsken. Sen nimellinen rantakin vielä, että tää on varmaan vähän inspoottanut siitä. En tiedä, onko mä vielä sanonut sitä, mutta siis mä rakastan Australiaa sen takia, että täällä on vessoja siis ihan joka paikassa. Ja mä en tiedä, tietääkö edes hirveän moni, joka katsookaan tätä, mutta mullahan on siis suolistushairaus, niin tämän takia se on ihan loistava homma, että niitä vessoja löytyy joka paikasta. Uuteen kaupunkiin on jälleen saavuttu. Kookosvettä ananassuusta sekä tämmöistä vissyä, jotain padelmavissyä. Testataan vähän niitä sitten. Tää maistuu siis pelkästään kookokseen. Täällä on tämmönen kiva pikkunen sademetsäalue Brisbaneissa. Tasan viikon päästä varattu lennot täältä Brisbaneista justiinsa Cairnsiin. Ja että mä olisin 5 yötä siellä. En ole vielä majoitusta ottanut, mutta lennot on kyllä otettu. Joo, tällä hetkellä sääennuste näyttää, että siellä on sykloni. Ja sykloni on sama asia kuin hurrikaani. Niin joo, saa nähdä sitten, että Mä en siis tiedä yhtään mitä mä tällä hetkellä teen, koska mulla ei ole niissä mitään peruutusturvaa. Mä en halua maksaa 300 € lipuista, mitä mä en pääse edes käyttämään. Että varmaan nyt sit kuitenkin perutaan, jos sillä oikeasti on hurrikaani, mutta mä en tiedä, kun mä haluaisin nähdä koralliriutat, mutta kun
paras nähdä ne. Ja sit kun se on kuitenkin siellä Queenslandin, niin siellä niinku pohjoisosassa, missä on ainoastaan ne hienot koralliriutat, niin sehän on niinku koko alueella, niin en mä pääsis missään muuallakaan katsoa. Ja sitten mulla alkaa kuitenkin loppua aika kesken. Mulla pitäisi aikalla viimeistään 17. päivä ja olla takaisin Sydneyssä. Koska mä haluan siellä kuitenkin olla vielä hetken ja mulla on lento Suomeen ja siitä ei oikein voi missata. Tietysti se vaihtoehto, että mä siirrän niitä lentoa takas Suomeen, mutta niin sit mulla on kuitenkin vain viikko aikaa Suomessa. Okei, melkein 2 viikkoa, jos mä lähden taas Barcelonaan, niin olisi siinä kiva vähän kotonakin olla, mutta en nyt tiedä, koska mähän en haluisi niistä koralliriutoista luopua. Mä haluaisin ne ehdottomasti nähdä. Australiassa on ja varmaan en tiedä milloin tänne se uudestaan pääsee tulemaan, että voi vittu. Kun siis ihan oikeesti koko reissu on mennyt tähän mennessä mallikkaasti ja ei oo tullut mitään ihmeempiä vastoinkäymisiä. Ei tätäkään vielä ei oo käynyt mitään, mutta kun siis koko reissu on ollut semmonen fiilis, että nyt mennyt näin hyvin, niin kohta tulee jotain. Kohta tulee ihan varmaan jotain. No vittu se tuli. Siinä ne isännät vaan chillaa. Taas kävi niin, että bussi myöhästyy. Ja kävin kysymässä jostain matkatoimistolta, että mitenkäs se onnistuu sit se Kensin, että siellä kun saattaa se sykloni olla, niin se vaan että ei siellä mitään syklonia näitä olevan. Jaa. No toivottavasti ei oo, mutta mä vähän luulen, että se kuitenkin saattaa siellä olla. Se on noosaa saavuttu ja mä en tiedä, onko mä missään vaiheessa näyttänyt, miten paljon mulla on tavaraa. Mutta siis mulla on tommonen reppu tossa ja ennenkin tossa on tommonen. Siellä takana tommonen ja wow, niinku oikeesti. Lähdin käymään juoksulenkillä. Ajattelin, että menen tonne semmoselle Sunshine Beachille. Niin lähdin juoksemaan tämmöstä kansallispuiston kautta. Ja nyt tulin tähän, niin pakko kyllä sanoa, että en oo ehkä juoksemassakaan. Koska niinku oikeesti kuuleeko noita ääniä? Ei täällä. Mä en halua juosta täällä. Mä haluan vaan nauttia tästä. Ja katsella ympärille. Tää on niin hienon näköistä. Jos vaikka koalan näkis. Ei varmaan tässä kamerassa erotu miksikään, mutta siis ihan sairaita nää mäet täällä. Huomenna tuun surffaamaan tänne. Tässä kävelemässä tätä coastal walkia täällä Nuusassa. On nätin näköistä ja hämähäkkejä on ihan joka paikassa. Siis ihan joka paikassa. Mutta ihan valtavia. Juu, hyi että. Vittu tuo kuuma. Tää on varmaan 30 astetta ja aurinko porottaa. Eikä tuule yhtään. Jospa kohta pääsis vaikka uimaan. Mä olin kävelemässä täällä metsässä etsimässä koalia. Hyi, tossa on siis hämähäkki tossa ihan suoraan mun yläpuolella menee. Meitti on siinä. Lisko. Katsotaan mitä sille käy, kun tulee lähemmäs.
Tää vain hyökkä kimppuuni. Damn, olisiko ne kiipeä tässä puussa? No kiipeä sitten. Kiipeä. Kiipeä. Here we go. Lähdetään vähän surffaamaan. Kuulemma hyvä lauta pitäisi olla, niin katsotaan mitä tulee. Tänään, jos mä opin surffaamaan, jos mä pääsen siihen laudan päälle nousemaan aalloilla, niin mä menen ulkona syömään. Mä palkitsen itteni sille. Tää on mun lupaus. Nyt vois vähän taas kertoa, että mitä tänään on käynyt, kun kaikenlaista on käynyt tänään. Ensinnäkin nyt äsken kävin tässä palkinnoksi ostamassa Coca-Colaa ja myöhemmin kohta sitten lähden syömään. Mutta se minkä takia, niin mä opin tänään surffaamaan. Vihdoin ja viimein. Se oli mun 6. kerta surffaamassa ja nyt se vihdoin onnistui. Nyt se alkaa niinku luonnistumaan. Oisin vielä jäänyt tonne, mutta kun piti palauttaa vuokra tuo lauta. Mutta joo, sit mä tapasin tänään ensimmäisen suomalaisen reissulla. Ja ekana kuvasi siis just jotain niinku valtavaa liskua siinä puvussa, niin sit se tuli siihen ja puhuttiin eka englantia siinä ja sit oli silleen, where are you from? Oh, Finland. No, ihan kuin oikeesti oot sieltä. Ja ihan hauska oli. Niitten kanssa sinne juteltiin, se oli toinen siis Sveitsistä ja käveltiin samaa matkaa ja juteltiin. Täällä on hienon näköistä nyt. Nyt vihdoin pääsin bussiin. Näköjään nenä ihan palannut tosta, mutta puoli tuntia sitten. Tässä on puoli tuntia sitten. Olin syömässä ja olin katsomassa, että milloin niitä busseja lähtee. Niitä lähtee siis 2 tunnin välein. Mä oon nyt siis vaihtamassa taas hostellia. Niin, että menen siis semmoiseen hostelliin, missä pitäisi näkyä kenguruita joka paikassa. Ja varasin sen tasan puoli tuntia sitten, koska piti käydä siis vielä kaupassa. Ja siinä kävelymatka mun aikaisemmalta hostellilta bussiasemaan oli puoli tuntia. Mä kävelin sitten vartissa jotenkin ihmeessä ja sitten vielä kerkäsin käydä kaupassa. Aivan hies. Kerkäsinpähän sen tehdä. Joten ei tarvinnut 2 tuntia odottaa. Nyt ollaan matkalla sinne kenguruiden luo. We spent years in training, fighting battles uphill. When care is heavy and getting heavier still. G'day, mate. If you need or want me, I'm never too hard to find. You know the places that I like to hide, and we'll go there side by side. You and I, our footsteps in perfect stride. Nyt lähdetään etsimään kilpikonnia, delfiinejä ja ylipäätänsä hienoja koralleja. Jos vaikka krokotiilikin näkisi. Ja, mutta niinku oikeesti wow. Vaikka täällä on hienon näköistä. Täällä siis tuulee ihan kauheasti, niin ei oikein niitä koralleja ja niinku nää tolleen ihan vaan katsomalla sinne.
Mutta jospa nyt sitten sukeltamalla sinne näkisi jotain. Lähden snorklaamaan sitten hetken päästä, kun lähdetään vähän tonne syvemmälle. Tää paikka siis näyttää ihan semmoselle trooppiselle saarelle, mikä tää toisaalta sitten onkin, mutta nimenomaan semmoselle, mihin kaikki aina haaksiriksi rikkoutuu kaikissa elokuvissa. Näyttää ihan semmoselle. Oikeesti, kato nyt vaikka. Onhan tää nyt ihan ilmiselvä Castawayn se saari. Vähän enemmän vaan kasvillistoa täällä, mutta se Kookoski tossa. Kastuinko edes vähän se? Hyppi ihan älyttömästi tää pontoon ja ihme, ettei tullut merisairaaksi, ainakaan vielä. Mutta nyt ollaan vihdoin täällä kohteessa ja mä oon ihan litimärkä. Tässä syömässä ruokaa ja kohta sitten lähdetään snorklaamaan. Mä oon tässä märkäpukkuja päällä. Kuuluu vielä hermotkin. Calm of twilight, when your night's been so long, you try to do. Oli ihan sairas kokemus tuo koralliriutalla snorklaaminen ja ihan älytön kokemus. Se, että kun ensimmäisen kerran pääsee sinne veteen katsomaan niitä, itse sukeltamaan. Vitsi, että mä olin siis 2 tuntia sillä tälleen jälkeenpäin. Ihan sairas kokemus. Siis ihan sairas. En kadu mitään. Vielä ainakaan. Tosiaan siis tänne päin kun tultiin, niin oli ihan sairas merenkulku tässä. Et monet tuli merisairaaksi, niin toivottavasti ei nyt tällä kertaa tulisi. Nyt kun söi tossa noin juustotkin, mutta kyllä mä uskon, että mä selviin tästä. Kyllä mä uskon. Siis vähänkö ihmiset on avoimia täällä? Jossakin mä vaan kävelin kadulla. Joku paikallinen heik tuli vaan mulle kysymään, että hei, miten menee? Nyt me juteltiin siinä varmaan vartti. Niitä näitä ja nyt se lähti vaan tonne eri suuntaan ja ei varmaan enää ikinä nähdä toisiaan, mutta oli hauska jutella sen kanssa. Ai että, oma koppi ihan itelle. Täällä katsellessa maisemia. Täällä etsimässä kuuntelen tällä hetkellä siis Kostia, Klondike-albumia, koska vuosi sitten oltiin reilaamassa Vienon kanssa ja kuuntelin sitä silloin, niin olisi kiva kuunnella sitä tälle vuoden jälkeenkin. Täällähän siis krokotiilit on semmonen piilevä uhka, että niitähän ei siis näe yhtään tuolta vedestä, ellei ne tuu ihan tuohon pinnalle. Ja ne on semmosia, että ne on yllättävän nopealiikkeisiä, että semmonen kun tulis tosta, niin perkele varmaan kuolisin. Ei, mä juoksisin karkuun ja ihan nyt on kova. Mutta niin, olisi siisti nähdä tuolla vedessä
pikkasen vaikka edes kuonoa tai jotain tommosta, mutta tuskin. Joku se ei tarkenna siihen. No, mut joka tapauksessa. Kävelen täällä Cadenceissa nytten. Ja täällä on siis ulkona tommosia grillikatoksia julkisessa käytössä ja sitten missä pääsee syömään. Tuollakin. Siis vähänkö siistiä? Tää olisi niinku unelma, jos tää olisi Suomessa. Ollaan tässä katsomaan, että säädijärjestelmä, jos tänään siis luvattiin sadetta ja ei ole sitä yhtään. Se siis alkaa vasta 7 tai kello on 6:30. Siltä kyllä näyttää. Se on lentää lepakoja. Siis tänään on lento Sydney. Viikko vielä siellä ja sitten kotiin lähdön aika. Jos olisi ollut pidempää aikaa, niin mä olisin käynyt vielä Airlie Beachillä. Jos olisi ollut vähintään sitten... Sanotaan, että jos mulla olisi ollut vähintään 2 viikkoa vielä lisää tähän, niin mä olisin käynyt vielä Uudessa-Seelannissa. Olisin ollut viikon siellä, ehkä vähän pidempään. Olisin käynyt se Airlie Beachin Whitsundaisen. Mä pääsin näkemään koralliriutat, mikä oli siis noin lähellä, että en olisi päässyt, kun täällä olisi sykloni pitänyt olla, mutta pääsin näkemään ja mä oon nyt onnellinen. Ja katsokaas mihin ollaan taas päädytty. Parhaalle rannalle koko maailmassa, eli Bondi Beachille. Tänne on tullut joku tämmönen. Nike Training Borgside. Ei tää olla valmis vielä, mutta... Mä kävin äsken pelaamassa pallorinkiä. Jotenkin taas sattui, että ne oli ruotsalaisia ne jätkät, kenen kanssa mä pelasin taas. Ne luulee nyt, että mä oon ammattilaisfutaria. Olisi ollut kiva mennä surffaamaan ja ylipäätänsä enää viikko täällä jäljellä, niin tulee vähän semmonen, että haluais hirveästi kaikkea tehdä, mutta ei vaan kerkeä. Mä en oikein tiedä, mitä sitä nyt tekis. Hirveästi vaihtoehtoja, mutta mä en tiedä, mitä sitä lähtisi toteuttaa. Kävin ostamassa tuosta paikallista kebua. 10 € tämmöisestä, mikä ei edes puoletkaan Naisvuoren pizzerian kebun kokoinen, eikä puoliksikaan yhtä hyvää. Hienossa maisemissa se, että mutta kyllä siinä Mikkelissä olisi hienompaa maisemaa. Äsken kävin surffaamassa ja maalla olla hyvä siinä. Jotenkin tää on kyllä hauskaa, kun soolo matkustaa, kun ei mulla ole mitään aavistusta, mitä tänään illasta tekis. Mä vaan kävelen täällä ympäriinsä. Ihan hienossa maisemassa. Tässä kun tasan kuukausi sitten kävelin, niin jotenkin ihan älytöntä ajatella, miten paljon on sen jälkeen tapahtunut. Ketä kaikki mä oon tavannut ja ihan älytöntä. Vielä on 4 yötä täällä, mutta... Jahas, kyllä näköjään täällä Sydneyssäkin näyttää näitä... Hyi että minkä kokoinen. On aika paljon saalistakin napannut ja ihan siis valtavaa tuo seitti. Ei lähde kävelemään tässä nyt, kyllä se vähän nostallisen kierroksen. Mähän aloitin mun reissun sille, että mä olin tuolla Surrey Hillsissä. Mä oon tällä hetkellä siinä niin vieressä. Menen siis opettamaan yhtä suomalaista Ilmaria. Tapasin sen, niin mä siis opettaa sitä surffaamaan. Ja tapasin eilen siis ihan sattumalta sen, kun tuolla hostellissa on semmonen aktiviteetti, että sieltä saa ilmasta sangriaa ja snackseja. Että mä kävin niitä hakemassa ja sitten mä siellä juttelin joillekin ranskalaisille. Ja mä menin niitten kanssa sinne semmonen sidebar sinne ihan vieressä. Mä menin sinne. Sieltä sain siis ilmaisen juoman ja tapasin siinä ekana 2 suomalaista tyttöä Helsingistä kotossa. Toiset suomalaiset koko reissulla on varmaan kuukauden täällä nyt ollut itsestään ja ne oli toiset. Ja mä olin niitten kanssa sinne hetken.
Sitten mä menin niitten ranskalaisten friendien kanssa, ketkä siellä, kenen kanssa mä olin mennyt sinne, niin sitten tanssimaan niiden kanssa. Sitten ne oli kovia tanssia. Voisi sanoa, että sä tanssikilpailussa siinä. Ja joo, sitten hetken päästä yksi saksalainen, kenen kanssa siellä myös paljon juttelin. Hän tuli sanomaan mulle, että hei, mä luulen, että sä olit yksi toinen suomalainen, kenet mä tänään tapaan. Niin, luulen, että suomalainen, sun näköinen poika. No, jaa. Sitten se hetken päästä toi siihen mulle eteen siinä, se Ilmari sitten oli ja sit mä olin sen kanssa siinä se illan ja meillä oli hauskaa. Sovittiin, että tänään ei siis kumpikaan oltu edes yhteen asti, siellä ei oikein jaksanut. Mun rytmi on niin semmonen, että mä herään hirveän aikaisin. Ei jaksa iltaisin ikinä ja sit sillä oli, se pitää tänään tsekata. Mutta joo, me siis bondille, niin sovittiin, että me opetetaan surffaamaan siellä. Ja se Saksan, joka esitteli näitä toisille, niin se tulee sitten myös. Mutta joo, mennään surffaamaan ja kävessä syömässä, että illasta mennään jotain tekemään. Joo, semmonen hauska tarina. Ai että! The whole skyline is like nothing compared To Luna Park. to the Luna Park. Look at it. It smiles even at night. So beautiful. It's like, if we remove it, it's like removing the Eiffel Tower from Paris. Yeah. To say that. Nah. Kattokaa mitä hienossa maisemassa mä oon. Mä tykkään tulla tänne puistoon aina syömään vähän jotain chillaan, niin kattokaa mitä mä kävin ostamassa. Ei jes, sitten on hyvän näköinen. Sitten otin vielä normilateen, mutta ai että, tää on siis tää on tosi suosittu täällä, että kaikki kehuu tätä, niin tää ei voi pettää. Vielä näissä maisemissa, ai että. Tää sisältö on tämmöstä, tää on niin hyvää, tää on niinku tiramisu makusta. Ai että. Hyvää päivänä minä, ai että. Pakko sanoa, että mun lempari asia aina reissussa kun on, niin se on fiilistely. Mä en tiedä monesko kerta tää on mulla, mutta varsinkin tälleen viimeisenä iltana, niin mä tuun tänne Oopperatalolle, kun tää on niinku ihan keskustaa tässä keskellä. Tässä on niinku kaikki tässä ympärillä, niin no tuun vaan fiilistele tänne. Mä vaan tuun niinku kattelemaan mikä meno ja hienon näköistä. Nyt täällä on joku show-juttu alkamassa tai niinku seuraavina päivinä. Mä en sitä varmaan pääse näkemään, mutta ne valmistelee tässä sitä ja on jo kuitenkin hienon näköistä ja voi että harmittaahan se lähteä kotiin, mutta on se nyt samaan aikaan ihan kivaa, mutta voisin mennä kotiin silleen, että voisin tulla niinku heti joulun jälkeen uudestaan tänne ja voisin olla täällä niinku kesään asti sitten. Ihan mielellä. Tää on paras paikka, missä on ikinä käynyt. Tää Sydney, voin rehellisesti sanoa, paras paikka. Kävin ostamassa samat kuin eilen, eli tiramisu, cream muffin.
Mä en tiedä mikä se niinku edes on. Vähän tämmönen muffinsin tapainen. Ihan älyttömän hyvää. Sekä latte. Regular latte. Näin sanoin. Mun on siis pakko kuvata. Minkä takia tuolla on snipuammuksia? Ne on kyllä ihan chillejä otuksia. Vielä piti kerran käydä ostamassa tätä. Mä oon kova aina katsomaan asuntoja täällä. Aina reissussa. Hassun näköinen kerrostalo. Mä en edes oo käynyt täällä kävelemässä. Tää on tämmönen vissiin vähän vanhempi kaupunki. Kyllä. Se Joo. 3 tunnin päästä lähtee lento ja tässä vaan lukee sinne relax. Ihan oikeesti. Mitä propagandaa. Nyt tälleen 22 tuntia myöhemmin siitä kun lähdin Sydneystä. Nyt ollaan Istanbulin lentokentällä. Kyllä on niinku haikea fiilis. Samaan aikaan on se ihan kiva mennä kotona käymään. Mutta oisin voinut vielä kuukauden tai ainakin olla pidempään tuolla. Oli sen verran kiva reissu. Mutta kyllä on tosi haikea fiilis. Onneksi on kohta Barcelonaan, mutta ei se ole sama. Ei se ole sama juttu, vaikka sekin natsaisi ihan hitaasti, mutta niin, ja vitsi, että väsyttää. Niin ehkä saattaa huomata naamasta, että joo, toivottavasti mahdollisimman nopeasti taas pääsis uudestaan tänne Australiaan. Oli elämäni reissu. En ole varmaan kuvannut tämmöstä, mutta